Siinä vielä vähän harjoitellaan ennen suurta finaalia. Siellä on tyttöjä ja poikia kaiken ikäisiä. Heillä on kivaa keskenään vielä ennen kuin suuri grande finaali on alkamassa. Sitä joutuu välillä kulkemaan pitkänkin matkaa perässä, jos haluaa saada näittenkin soittavan jotain. En tiedä sitten, olenko oikeassa kohtaa, mutta tästä mun pitäisi päästä aika lailla keulimaan tätä kuvausta. Poliisi lähtee sitä kulkuetta sitten johdattamaan. Se tulee etuautoksi. Ei kai tässä selostus enää kuulu. Siellä on nuo torvet soi, mutta mä otan nyt nämä ihmiset tästä koko kulkueen. Thank you.
Nyt voin tässä välissä puhuakin, niin onhan tämä valtava tapahtuma tietysti heille täällä. Ja vuosia, vuosisatoja kulkenut tietysti sukupolvelta toiselle. Ja ne on tosi ylpeitä noista uniformuista ja soittimista. Tulee ihan oma lapsuus mieleen, kun kuuluu Lahden VPK:hon ja saatiin vapaapallokunnan asuja suikat päähän. Oltiin tosi ylpeitä. Voin kuvitella, kuinka ylpeitä he on tästä, että saavat kuulua tuohon soittokuntaan. Varmaan harvemmin täällä satamassa näin kovaa kuhinaa on kyllä ja ihmispaljoutta kuin täällä nyt on, mutta se onkin nyt ihan ymmärrettävistä syistä tälläin. Vastaavanlaisessa tapahtumassa on ollut muutaman kerran Teneriffalla, kun karnevaalit on kulkenut siellä mukana, mutta tämä on joku uskonnollinen tapahtuma enemmänkin. En ole tällaisessa vielä kulkenut, mutta kaikki sukulaiset, ystävät ja kylämiehet, tutut naiset täällä on pitkin varrella seuraamassa näitä soittokunnan soittajia. Ei mene varmaanko hetki, niin tuo ryhmä järjestäytyy. Kävi poliisi antamassa äsken jonkinnäköisen vinkin, milloin lähdetään. Tuollahan toi soittokunta minun takanani oli. Siellä on omat päällikkönsä, jotka hoitelee sitten heidän seremoniat ja antaa lähtökäskyt ja ynnä muita tähän liittyviä, rituaaliin liittyviä asioita. Minä en oikein tästä ymmärrä, mutta kuvata ymmärrän. Meripaikan lautaset yhteen, niin kohta lähdetään. Joutuu täällä hiippailemaan mukaan. Melkoinen komea on viitta tuolla kaverilla. Eikä tuo kuuluta mikään hassumpi ole tuo päällä.
kuitenkin niin kuin äiti on paikalla täällä. Ollaan just niin tässä teidän karavan paikka, mitä satamassa, mistä tää kulkue nyt juuri menee on. Vamos! Vamos! Meille tuli vuokko karkkia, kun huusin vamos. Antaa noiden lasten ottaa ne. Se taitaa nyt loppua siihen sitten, lasketaan tämä ihmismassa vaan menemään tästä meidän paikan ohi. Sanotaan adios, hasta luego.